Kullan lähettäminen kirjekuoressa on kultasilinterillä tehty yhtä turvalliseksi ja luotettavaksi kuin jos asioisit kultasilinterin toimipisteellä. Saat kullasta myös saman erinomaisen kullan grammahinnan, jos lähetät kullan vakuutetussa kuoressa kultasilinteriin, kuin jos vierailisit heidän toimipisteessään. Lähettämällä kullan kultasilinteriin saat myös heidän kaksivaiheisen hintatakuunsa. Tämä tarkoittaa sitä, että kultasilinteri maksaa sinulle aina paremman hinnan, joko tilauspäivän tai vastaanottopäivän mukaan, kunhan kultasi saapuu kultasilinteriin 2 viikon sisällä kuoren tilauksesta. Näin olet turvassa, jos kullan hinta romahtaa sen ollessa matkalla tai jos kullan hinta nousee. Saat siis aina sen paremman hinnan. Tämän lisäksi lähetys on vakuutettu ja kaikki toimituskulut on maksettu puolestasi. Sinulle ei tule mitään kuluja, ei edes niitä kuluja, jos et päätäkään myydä kultaasi heille. Kultasilinteri on ostanut kultaa Tampereella jo yli 5 vuoden ajan. Luotettava asiakaspalvelu ja kultasilinterin maksama korkea hinta ovat tehneet kultasilinteristä Tampereen suurimman ostajan. Lukuisat asiakkaat ympäri Suomen ovat kysyneet postitusmahdollisuutta. Monet heistä ovat ajaneet satoja kilometrejä myydäkseen kultasilinteriin kultaa huippuhintaan. Tästä syystä kultasilinteri otti postitusmahdollisuuden käyttöön koko Suomessa. Luottamus ansaitaan teoilla, ja se näkyy kultasilinterin lukuisissa 5 tähden asiakaspalautteissa. Miten kaikki siis toimii, jotta saat turvallisesti lähetettyä kultasi kultasilinteriin? Ensin tilaa kuori kultasilinteri.fi-verkkosivuilta kultasi lähettämiseksi. Parin päivän päästä posti tuo sinulle lähetyksen, jonka sisällä on kuori ja ohjeet kullan lähettämistä varten. Pakkaa kuoreen kultasi ja täytä tietosi. Vie kuori postin tiskille ja pyydä kuitti lähetyksestä, jotta lähetyksen vakuutus aktivoituu. Parin päivän päästä kultasilinteri vastaanottaa lähetyksen, analysoi kullan ja lähettää sinulle hinta-arvion kullastasi. Kun olet hyväksynyt kultasi hinta-arvion, kultasilinteri maksaa summan pankkitilillesi parin päivän sisällä. Entä asiakkaiden kokemukset? Mitä kultasilinteristä sanotaan? Kohteliasta ja nopeaa palvelua, hinnat esillä ja tiedossa ennakkoon, ja ne hinnat pitävät. Suosittelen. Eilen näytin toriostajalle, lupasi 80 €, nosti 100 €. Tänään sain 539 € kultasilinterissä. Ehdoton ykkönen, hinnasto aina esillä, sekä paikan päällä että netissä, aina verrannut hintoja, aina ollut paras. Tarkista nyt kultasilinterin nettisivuilta tämän päivän kullan grammahinta, joka sinulle oikeasti maksetaan ilman vähennyksiä. Paitsi jos kullan hinta nousee lähetyksesi matkatessa kultasilinteriin. Silloin saat jopa paremman hinnan kuin mihin olit valmistautunut. Ja muistit aivan oikein. Se luvattu summa ei laske, vaikka kullan hinta romahtaisi matkalla. Kultasilinterin hinnoittelu toimii aina sinun eduksesi, kunhan kultasi saapuu kultasilinteriin 2 viikon sisällä kuoren tilauksesta. Voit klikata mainoksessa olevaa linkkiä tai vierailla osoitteessa kultasilinteri.fi.